Niin kuin Isä on lähettänyt minut, hän sanoo, niin lähetän minäkin teidät. Ja nyt me saamme alkaa julistaa Jeesusta ja voittajaa. Ja minä teen sen runon muodossa. Kuka sillä aasilla ratsastaa? Ketä nuo ihmiset kumartaa? Huijari, vaiko maailmankaikkeuden luoja? Villitsijä vai maailman rauhan tuoja, jolla on tarjota kodittomallekin suoja? Totuutta ihminen janoaa. Kuka sillä aasilla ratsastaa? Keneltä maaherra tiedustaa? Kannatko kuninkaan valtikkaa? Tarjoten kuningasehdokasta 2, Pilatus asettaa kansan valittavaksi. Barabas vaiko Jeesus kruunattavaksi? Barabas vapaaksi vaaditaan, Jeesus ristille kuolemaan. Ketä tuo ryöri puolustaa? Ketä ei ristillä pilkata saa? Ristiin naulitut näkevät 2 lailla. Jeesuksen kanssa vain uskaltaa kuoleman mailla. Toinen taas pilkaten kuolee Jeesusta vailla. Jokainen joutuu kuolemaan. Kumpi on valmiimpi kuollessaan? Kenelle hautakin aukeaa? Vartijat kauhusta raukeaa. Kansanjohtajat vetoaa tunteisiin kuumiin väittäen opetuslasten ryöstäneen ruumiin. Saavat myös useat kansasta yhteistuumiin. Toiset taas kertovat riemuiten nähneensä elävän Jeesuksen, kenellä valta on taivaan maan. Kuka saa tuomita ainoastaan? Jeesus Kristus, Jumalan ainoa poika, jota ei sairaus, synti ja kuolema voita. Mieletön se, joka häntä ei kunnioita. Tänäänkin jokainen kokea saa. Jeesus myös hänet armahtaa. Ja tähän armoon tartumme yhteisellä rukouksella. Kiitos elävä Jeesus, että Golgatalla ristiinnaulittuna uhriveresi hinnalla ostit meidät vapaiksi kuoleman, synnin ja sairauden kahleista. Niin että sinä olet voittajana jo itse mennyt ylösnoustuasi kuolleista perille isäsi kirkkauden kotiin. Ja me tulemme perässä. Siunaa meidät niin, että siellä saamme ikuisesti katsella pyhiä kasvojasi ja riemuita isäsi kanssa ja seurassa siitä, että meillä on iankaikkisen autuuden ja pelastuksen riemu lahjana valtakuntasi perille pääsyssä, kirkkauteen pääsyssä. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen armosi tähden ole siunattu sinä ja rakkaasi. Aamen.